over the highest mountains, throughout every giant storm, and throughout every forest that stands in the way. The time is long, but the waiting will be reward. Or not. Moi! Nyt me kuvataan... Ei kun nyt pitää olla tosi. Nyt me kuvataan skippokorteilla päätetty meikki. Ensimmäisenä me päätän. Ja me aloitetaan primerista. Joo. 4, 5. 1, 2, 3. Ei sieltä löydy. No niin, me laitettiin primer ja nyt me levitetään se. Jota? Ei saatu keneltäkään. Ei niin. Joo, nyt me on primer levitetty. Niin, nyt me laitetaan glow-öljy. Nyt selviää kuinka paljon glow-öljyä me pistetään. 4. 9. Mihin sä pistit sun vanhan kortin? Tässä. Miten mihin pistin mun? No niin. Eikö se ollut? Se on 4. Ja saada uuden glowin. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Tähän tulee piip. Sitten. Mulla tuli ihan sikko vähän. Vähän glowy. On vähän enemmän. Sitten pistetään meikkivoide. Katon ensin, että kuinka paljon mä pistän tätä. Mä pistän tätä. Nyt mä nostan tän. Mä nostan tän pienemmän. 5. Mulla tuli tämmönen. 15. 7. Tää. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 6, 7. Ja nyt mä Tähän. Sitten naamaa. sekoitan. Joo. Kato, real shape. Vähän kulkee. Kun mulla niinku loppu kesken mut ihan saatanasti. Me vaihdettiin vähän isompaan kameraan, koska mulla loppui akkuun puhelimesta. Joo. Me siis, joo. Nyt me vaan tiiäks, tähän näin. Palataan sitten, kun on laitettu meikkivoide. Joo. Nyt me otetaan uusi kortti. Concealerilla. Nyt Monster Mash. 8. 11. 3. 4. 5. Mitä minä pistän? 8, 9, 10. Minä laitan mun concealer. Next. 3. 4 toi laittaa. When I wake up, say a little prayer for you now. Mä oon ihan kiitollinen, että mä sanoin enempää. Niin. Taas. Laitettu. Noin. A blush. 1. Okei. Okei. 1, 2, 2. Kakkonen. LOL surprise. Me laitetaan bronsari. Yes, on ne päivä. Meidän poskipune. 1, 2, 3, 4. Eiku 5.
+1. Nyt kulmat. 2. Shoe. Kolme. 12. Mulla on 6. Seuraava on setting spray. Highlighter. 2. 11. 1. 2. Sä et saa laittaa noin paljon. Oh! Ton toi. Pieces will come home. Okei, joo, mä tehdään huuleen. Me tehdään nyt huulet. 12. 9. Ai näin.